turvallisuuden esimerkkimaa Ruotsi. Täällä noudatetaan lähes poikkeuksetta liikennesääntöjä ja nopeusrajoituksia. Turvaväleissä voisi olla parantamisen varaa länsinaapurissammekin, mutta kyllä pääsääntöisesti lähes kaikilla osa-alueilla ruotsalaiset päihittävät liikenteen osalta suomalaiset. Tämä tulee todettua kerta toisensa jälkeen useita kertoja vuodessa. Ruotsissa ajaminen on ilo. Tällä hetkellä satelliittinopeus 99 kilometriä tunnissa. Ajan matkailuautolla, perässäni on autoja vaikka millä mitalla, ohituskaista. Miksi kukaan ei mene ohi? Joudun itse asiassa hiljentämään edessä olevan takia. Ehkä syynä on se, että ihmiset eivät koe tarvetta ohittaa, jos jono etenee sallitulla nopeudella. Suomessahan ohitetaan ihan vain siitä syystä, jos edessä ajaa matkailuauto, vaikka se ajaisi rajoitusten mukaisesti. Sitten jäädään jähimään eteen tai iemeilemään, tuttavallisemmin ilmaista. Hälsningar från Sverige!